just dug over. Salt. Olvi was killed, Ari was killed. Onko Olvi puna? Oho, Olvi. Oliko se sun kopu? Ja me saan 140 expaa, ei mitään hätää. Oliko se sun kopu? Mä pistät pikkusen nokaa alas ja alat kirjoittamaan. Alat sitten, hey guys, ja sit se tulee nokaa alas. Kurgi! Ai mä tos kun... Okei, sun lakita hirveen. Sinne vaan palaako se ison talon juurelle? Mistä lentää naurattaa niin paljon? Tässä chipata vaan. Mistä naurattaa? Jääkää siihen. Joo, vittu heittu. Mille se repesi? Mä voin pelaskua. En mietiä, missä joka väsyttää niin. Oi vittu. Kun yhdessä tappeella on tullut kaikki, että tulee kyllä. Ja taas on ikäkertaa.